Joo. Tuolla on kamera, tuolla semmoisen kannuksen. Moi, me ollaan Tero ja Milja. Ja me rakennetaan linna. Ja me ollaan löydetty meidän unelmien tontti. Täytyy tunnustaa, että tää ei ole se meidän tontti. Meillä ei ole vettä eikä rantaa. Me ollaan metsän keskellä ja se on meille tosi hyvä sillä tavalla. Me ollaan nyt mun sukulaisten mökillä viettämässä juhannusta, niin siksi ollaan täällä lämpöisessä vedessä uimassa. Mutta meidän tontti on meidän unelmien tontti ja se on satumetsä. Siellä asuu keijuja ja menninkäisiä, mä oon aika varma siitä. Siellä on keijujen koloja. Siellä on myös kallioita ja meidän linna tulee kallion päälle sinne tontille. Sinne se laskeutuu. Ja me ollaan luvattu teille, että me vastataan teidän kysymyksiin, joita kysyttiin Instagramissa ja erinäisissä kanavissa. Joo, niin me halutaan vastata kaikkiin kysymyksiin, mutta ehkä meidän on hyvä tulla pois tältä vedestä, koska täällä on aika kylmä. Lähdetään kohta. Katsotaanpas mitä te olette kysyneet meiltä. Laitetaan vielä ääni pois. No niin, katsotaanpas mitä te olette kysyneet meiltä. Katsotaanpa. Täällä on ensimmäisenä Ilona Saukko. Heippa Ilona! Meidän viime videolla siis juteltiin justiinsa meidän unelmasta löytää tää tontti. Joten kiitos kysymyksestä. Ilona on kysynyt, että missä tontti sijaitsee? Tontti sijaitsee metsän keskellä. Valkeakoskella. Unelmien Valkeakoski. Sinne menee tie, eli sinne pääsee hyvin, mutta se on kuitenkin tosi semmoisella suojaisalla ja rauhaisalla maaseutualueella. Ja itse linnan paikka olisi siellä niin kuin oman tontin metsän keskellä. Joo, se oli tärkeää, että se on semmoinen, ettei ole naapurita kovin lähellä, että ei häiritä ketään ja myöskään kukaan ei häiritse meitä, että saadaan olla oikeasti siinä omassa satumaailmassa. Jaha, pitäis mennä syömään. Okei, ehkä me käydään syömässä, tullaan kohta vastaamaan lisää teidän kysymyksiin. Okay. Nähdään pian. Oi aurinko. Ihan. Hyvää tuuria. Ei tarvitse koko päivän, aina välillä näyttää. Ruokaa. Hyvät oli eväkset. Katsotaan seuraava kysymys. Täällä on Taikavilla kysynyt, mikä teidät sai ihastumaan tonttiin? Oikeastaan silloin aluksi, kun mentiin sinne, niin se ympäristö vaikutti ihanalta, kun ajettiin sinne tietä pitkin. Mutta sitten kun meni sinne tontille, niin me satuttiin menemään johonkin semmoiseen niin risukkokohtaan. Siellä on tosi erilaisia paikkoja. Niin sitten mä olin ekaksi silleen, että no, ehkä tämä ei vaikuta kovin hyvältä, mutta sitten me liikuttiin siellä, että se on tosiaan kuitenkin iso alue. Sitten sieltä löytyi semmoisia aivan upeita paikkoja. Ehkä kuitenkin se suurin tekijä siinä oli se linnan paikka. Kallio. Se oli meidän unelmalistalla semmoinen tärkeä juttu, että mikä me oltiin nähty, kun miettii sitä linnaa, että se on jonkun rinteen, jonkun kallion päällä. Heti kun näki sen paikan, niin oli semmoinen olo, että tässä se on. Joo, ja nimenomaan, että se linna on siellä kallion päällä ja sitten siinä edessä on semmoinen täysin metsän ympäröimä sellainen aukio. Joo, se aukio oli siinä valmiiksi, että meidän ei tarvitsisi edes siitä kaataa puita. Se oli vaan niin kuin valmis linnakallio ja aukio, linnan piha. Sä menit sieltä vähän niin kuin kallion päältä ja mä tulin kallion alta. Mä näin eka kertaa yksin sen linnakallion. Mä en tiedä, onko sitä videolla, mutta mä olin siinä sillä tavalla, että no niin, tässä se on. Ja sitten mä menin sun luokse sinne. Sä olit siellä toisen kallion luona. Ja sä olit siellä tosi innossa näyttämässä mulle, että täällä on tämmönen upea kallio, että katso, miten hienoa täällä on. Ja sitten mä olin sillä, että niin on, tää näyttää myös tosi upealta, mutta tuu tänne, tuu katsomaan. Mä en pystynyt selittämään oikein siinä Terolle sitä. Mä en oikein uskonut, koska mä löysin niin upean paikan sieltä kallion päältä. Niitä oli useampikin siellä. Mutta käydään nyt katsomaan tää Miljan löytämä paikka. Joo. Ja sitten se oli vaan aivan uskomatonta, että tähän se kuuluu. Joo, se on tosi selkeä paikka. Siinä täytyy olla satulinna. Se oli tärkein asia, mikä sai meidät ihastumaan, se kallioiden paikka, mutta kokonaisuus on tärkeä. Se ei ole mikään varsinainen sellainen 1000-vuotinen ikimetsä. Mitä? Erikoinen perhonen. Niin, se on talousmetsäkäytössä ollutta metsää. Siellä meillä on aika paljon sellaista risukon siivoamista edes, niin niitä me saadaan sieltä sitten keräillä. Siellä on tosi paljon sitä puustoa kuitenkin jäljellä, että se ei ole mitenkään vastikään tyystin hakattu pois. Siellä on kaikkea, mitä voi käydä siellä katselemassa ja haistelemassa ja maisteltavaakin löytyy. Marjoja, varmasti on mustikoita paljon sitten sopivaa aikaa, liian puolukoitakin varmaan ja metsämansikoita ja vadelmia ja sieniä kanttarille. Ja siellä oli kuitenkin muutamia semmoisia isojakin puita, semmoisia oikeasti tosi vanhoja. Että jos niitä ei olisi ollut siellä, niitä muutamia, siinä olisi eri tuntu siinä metsässä. Että se kuitenkin tulee se satumaisuus siitä, että siellä on ne muutamat oikeasti vanhat isot puut. Se on ollut myös semmoinen tosi tärkeä asia siinä tontissa, että on semmoista satumaista metsää, jota me voidaan nyt sitten kehittää ja vaalia. Mahdollisimman paljon sieltä kaadettaisiin metsää pois ja säilytettäisiin. Niin mahdollisimman vähän kaadettaisiin. Niin, mitä mä sanoin? Mahdollisimman paljon. Ja
mahdollisimman vähän kaadettaisiin metsää pois, eli säilytettäisiin melkein kaikki, mutta toki sitten jotain vaarallisia puita joutuu kaatamaan, ettei ne meidän tai yörätten päälle kaadu. Niinpä. Seuraava kysymys. Eikka Kohe Art kysyy, minkä kokoinen tontti ja missä päin? Valkeakoskella. Tuolla päin. Tarkemmin sanottuna vielä Ritvalan kylässä. Siellä on ihanaa semmoista maalaisperinnettä, muun muassa Ritvalan helkajuhlat, missä me vierailtiinkin. Ja joo, semmoinen maalaismaisema. Ei se siellä kylällä ole. Joo, se kyläkin on semmoinen tosi pieni, että kyllä sekin ihan maalaismeininkiä on, mutta me ollaan siitä tosiaan vielä sitä kauempana, että oikeastaan voisi sanoa, että melkein metsässä. Ihanaa, että siellä on semmoista historiaa siellä Ritvalan kylässä ja myöskin Rapolan linnavuori, eli siellä on myös tämmöistä linnahistoriaa, mikä on tosi hienoa, että jos on ihmisiä, jotka on kiinnostuneita linnoista, niin he voisivat kokea myös meidän linnan ja sen Rapolan linnavuoren yhtä aikaa. Ja sitten tämä, että minkä kokoinen tontti. 15 hehtaaria. Eli se on isompi kuin mitä me alun perin edes etsittiin, mutta nyt se tuntuu just oikean kokoiselta, että me saadaan oikeasti sinne tontin keskelle tehtyä se linna, ei häiritä ketään. Ja toisaalta kukaan ei häiritse meitä. Joo, myös tämä, että siellä saa olla oikeassa satumaailmassa ja unohtaa sen ympäröivän maailman. Vähän niin kuin oikeastaan Disney Worldissa, että sinnekin Walt Disney halusi sillä tavalla, että sieltä puistosta ei voi nähdä ulkomaailmaan, että pystyy oikeasti elämään siellä fantasiamaailmassa. Meillä on vähän sama. Joo, Suomen metsäversio. Joo. Toki Disneylandin konsepti on hyvin erilainen kuin meillä. On toki, vaikka jotain yhteneväisyyksiä löytyy ehkä unelmoinnissa ja semmoisessa, mutta muuten hyvin erityyppistä. No, me selitetään kyllä vielä paremmin jossain Joskus 2 vuoden päästä. Toisessa videossa. Seuraava kysymys. Täällä T-Marp kysyy myöskin, että kuinka iso tontti on ja mikä tontissa on parasta. 15 hehtaaria oli ja sitten tämä mikä on parasta, niin kyllä se kallio on se paras. Niin, se linnan paikka, se metsän siimes, se on sopivalla tavalla sellainen niin kuin suojaisa, että sieltä ei näy ulkomaailmaa ja ulkomaailmaa ei näy sinne. Ja se fiilis, kun menee siellä, ei ole sellainen niin kuin avarametsä, niin kuin, jos näkee jotain mäntymetsiä jossain harjuilla, niin sä näet vaikka kilometrin päähän siitä, jos ei satu olemaan puita sillä lailla, tällä lailla. Mutta täällä on paljon enemmän sitä niin kuin vaihtelevaa kasvillisuutta, sellaista, että siinä ei näy 200 metrin päähän. Se tuntuu semmoiselle runsaalle. Ja toisaalta sä et ole myöskään minkään risukon keskellä sellaisessa niin kuin rämpimässä tällä lailla, ja minkä tahansa puskan takana saattaisi olla karhu. Paitsi silloin ekan kerran, kun menin. Niin, no silloin me mentiin just siihen kohtaan, mikä me tullaan kyllä siistimään sitten. Ja niitä hehtaareja on siellä niin paljon, että jos siellä jossakin on risukko, niin se ehkä saa olla siellä. Ja sitten meillä kuitenkin on niitä paikkoja tosi paljon sitten, jossa voi olla se linna ja satumökki jossain toisessa kohtaa. Ja se oikeastaan on myös parasta, että siellä on niin erilaisia alueita. Siellä on niin semmoisia erilaisia maailmoja jo valmiiksi, niin se kanssa inspiroi miettimään sitä, että mitä kaikkea sinne rakentaa. Ja siellä pystyy seikkailemaan vähän semmoisissa erilaisissa metsäpaikoissa. Ja sitten myöskin parasta kivet. Siellä on aivan ihania kiviä. Semmoisia niin jättiläiskiviä niiden kallioiden lisäksi. Ja semmoisia jättiläiskiviä, minkä päälle pääsee kiipeämään. Ja sitten semmoisia kivikkoisia paikkoja, missä on kaikkea erilaisia kiviä. Se näyttää vähän semmoiselle menneiden aikojen, kun on semmoisia niin hautausmaata, semmoisia oikein vanhoja. Kalmikkoja. Niin ei tiedä, vaikka siellä olisikin semmoista historiaa ja jotakin muinaisia pirkkalalaisia siellä on varmaan asunutkin joskus. Niin saattaa olla, että sieltä löytyy jotakin nauriskuoppia ja aarteita ja sellaista. Viikinkimiekka ja muinainen pirkkalalainen. Saattaa olla. Ja sitten se tunnelma, kun menee sinne, niin vaikka siellä on mitään rakennuksia eikä mitään, niin on semmoinen olo, että on kotona. Se on ihanaa. Tähän voisi tulla tosi pitkä vastaus, mikä siellä on parasta, mutta moni asia on parasta. Kyllä se metsä on suomalaisen sielun koti. On. Ja vaikka meillä siellä ei olekaan järveä, niin mulla on ämpäreitä. Niin on. Meidän ideaan ei kuulu tällaiset juhannusmökit, että saunotaan paljon ja uidaan paljon ja saunotaan paljon ja uidaan paljon ja juodaan limpparia välissä ja saunotaan ja uidaan paljon. Tämä on ihanaa, mutta tämä on aivan eri asia, koska tämä on jo olemassa. Tämmöisiä paikkoja on. Meille voi tulla kokemaan sitten jotain ihan muuta. Oi, ihan aurinko. Meidän sitten vierailijoille me voidaan varata muutakin kuin ämpäreitä. Esimerkiksi vaikka palju tai semmoisia ihania romanttisia kylpyjä. Ihana romanttinen ämpäri. Joo, no käy. Sitten täällä Kaartilaisen kysyy, mitä eläimiä metsässänne asustelee? Entä onko tullut vastaan jotain erikoisia tai teille entuudestaan tuntemattomia kasveja?
Meillä on paljon hirviä, ei olla nähty, mutta siellä on hirven jälkiä ja jätöksiä aivan kaikkialla. Niitä on siellä todella paljon sillä alueella. Ja sitä myöten myös meillä on hirvikärpäsiä, joita me kohdattiin jo viime syksynä. Ne ei ole ehkä kaikista mukavimpia, mutta me uskotaan, että kun me aletaan oleskelemaan siellä tontilla ja sitten hirvet ei myöskään kulje siellä, niin myös hirvikärpäset vähenee. Ja mitäs? Me tehtiin linnunpönttejä. Toivotaan, että sinne tulee asukkeja. Naapureilta ollaan kuultu, että siellä on myös Valkeakoskella tavattu ilveksiä. Kyllä siellä todennäköisesti liikkuu tällä hetkellä tosi paljon eläimiä, koska se on ollut ihan vaan metsä, jossa ei varmastikaan kovin paljon ihmisiä ole liikkunut. Mutta ei olla itse kyllä kohdattu siellä muuta kuin lintuja. Olisi ihanaa tunnistaa kaikkia lintuja ja kasveja paremmin, mutta me ei olla vielä ihan eksperttejä. Semmoinen on opittu, missä on sydämenmuotoiset lehdet, joka oli joku ketun kaali, käenkaali. Niin semmoista pystyi syömään. Onko se yritti? En tiedä. Kuitenkin kuin kasvi. Niin ne on hirveän hyviä. Ja nyt kun me ollaan käyty siellä tontilla, niin mä oon yrittänyt vaan syödä niitä hirveän paljon. Se oli mulle tuntematon ennestään. Toivottavasti siellä ei asu kuitenkaan ketään liian harvinaisia eläimiä, että sinne saa rakentaa. Koska siinäkin on vielä vähän kysymysmerkkejä, että saadaanko me rakentaa sinne, koska se on tosiaan metsätontti. Tämä on seuraava seikkailu sitten, mutta tällä hetkellä iloitaan siitä, että meillä on se tontti. Ja uskotaan, että sinne onnistuu rakentaa. Ja seuraava kysymys. Täällä Heidi Lakaniemi kysyy, minkä kokoinen tontti on ja minkä kokoinen linnasta on tulossa. 15 hehtaaria. Kyllä. Ja minkä kokoinen linnasta on tulossa? Tämä on vielä hyvä kysymys. Meillä on tehtynä nyt jo hakemuksia ja suunnitelmia, joista me kerrotaan vielä lisää. Mutta eihän meillä ihan tarkkaa varmuutta vielä ole, että minkä kokoinen linnasta tulee, koska se riippuu siitä, että minkälaisia lupia me saadaan. Meidän alustavien suunnitelmien mukaan Yli 200 neliöinen joo. on suunnitelmissa ollut. Paljon riippuu tietysti myös sitten siitä, kun tehdään tarkempia laskelmia, että mitä mikäkin maksaa. Paljonko saadaan lainaa, koska lainarahallahan tätä tehdään. Ja paljonko mahtuu ihmisiä esimerkiksi linnan salissa olemaan. Esimerkiksi jonkinlaisia pieniä juhlia tai pieniä häitä varten pitää niitä vielä laskeskella. Mutta mikä on tarve? Ei niin kuin ole tarkoitus tehdä turhaan päiten mitään jättilinnaa, eikä tule olemaan semmoinen jostakin ihan fantasiakirjojen piirroksista jotakin semmoisia jättiläisfantasialinnoja, vaan semmoinen satumainen pieni linna. Kyllä, söpö pieni satulinna. Semmoinen, missä on tarpeeksi tilaa, mutta ei liikaa, ei ylimääräistä. Mutta kuitenkin sinne mahtuu salakäytävä ja kirjasto ja kaikki semmoiset tärkeät jutut. Ja sauna ja kaikki tärkeät jutut. Ja meidän koti ja tanssisali ja sellaista. Mutta mennään niihin sitten myöhemmin. Tarpeeksi iso meidän tarpeisiin ja meidän vierailijoiden tarpeisiin. Sitten täällä on meidän viimeinen kysymys. Karo-fan kysyy, oliko vaikea saada tontti? Lyhyt vastaus, että kyllä. Me palataan tähän asiaan sitten toisessa videossa. Meillähän on siis monta tonttia ollut katselussa ja erityisesti yksi oli sellainen Unelmien Aka oli semmoinen oma saaga. Ja tässäkin oli paljon jännitettävää tämän Valkeakosken tontin saamisessa. Täytyy sanoa, että kyllä tässä monta käännettä on ollut. Sitten kuitenkin lopulta tuntuu, että ne asiat vaan jotenkin loksahteli sitten kohdalleen. Että jotenkin vaan huomasi, että yhtäkkiä meillä oli se tontti, vaikka me oltiin kuviteltu, että meillä kestäisi tähän vaiheeseen paljon pidemmän aikaa, että täytyisi ensin kerätä vielä enemmän rahaa ja tehdä töitä tätä varten. Jotenkin ihmeen tavalla kaikkien kommellusten jälkeen, mitä tähän matkalle liittyi ennen kuin löydettiin tätä tonttia ja tontin löytämisen jälkeen myös, ehdottomasti kaikki pankkilainat ja tarjoukset ja se, että se on sopiva se paikka ja kaikki, niin ei ollut sillä tavalla yksiselitteistä, mutta kaikki vaan jotenkin meni silti niin kuin sen piti mennä. Mutta oli tässä käänteitä. Ja me ollaan dokumentoitu kaikki käänteet, mitkä on tuonut meidät tähän pisteeseen. Ja me tulemme näyttämään nämä tulevissa videoissa ja selittämään vielä tarkemmin, että miten me päädyttiin tähän tonttiin ja miten me onnistuttiin tässä. Joten muistakaa tilata kanava. Ja tykätkää videosta. Ja kommentoikaa jotain ja tulkaa seuraamaan meidän matkaa. Se olisi meille tosi iso apu. Ja kiitos kaikille, kun katsoitte. Menkää metsään, ette ikinä tiedä, mitä saatatte sieltä löytää. Heippa!